Hei paja, morjesta! Mutta itse asiaan. Pari päivää sitten mun Instagramissa saattoi nähdä storissa parhaan hetken Ruisrokista, joka ei ollut mikään keikka, se ei ollut mikään ystävien kanssa vietty hetki, ei työkaverien kanssa vietty hetki. Se oli se, että sunnuntaina, kun itekin oli jo vähän väsyneissä tiloissa, anniskelussa tuli vastaan kaksi sankaria, jotka siis teki sitä, että toinen oli pistänyt kaljatölkin suuhunsa ja toinen teki tällaista liikettä. Syy oli se, että siitä kaljatölkistä lähti prätkän ääni. Ja kun he tulivat näin vastaan, niin se kuulosti ihan siltä, kun heillä olisi ollut ilmakitaran sijaan ilmaprätkä. Mulla ei valitettavasti oo enää tuota klippiä mun Instagramissa. Se oli mennyt story ja mä luulin, että mä olin tallentanut sen. Mutta ei hätää, koska tämä on jälleen kerran tutoriaalivideo. Me ollaan tällä kanavalla opeteltu jo, miten tehdään Rubikin kuutiota. Me tiedetään, että kännykän näytökin voi vaihtaa itse. Ja mulle joku ihana DMS-linkin tähän videoon, josta on tutoriaali. Mä en oo itse kattonut tätä videoa vielä. Mä ajattelin, että mä katson sen tässä sun kanssa. Ja koetan saada sitten tästä tehtyä itselleni prätkän. Alkuperäinen video löytyy siis nimellä How to make a V10 Lamborghini sound with your mouth. Ja mä itse jotenkin ajattelin, että tää oli kaksitahtimoottori, mutta näköjään Lamborghinikin. Ohi kuuluu siis se, että jos sulla on tämmönen iso tölkki, niin siitä otetaan tää klipsu pojas tuolta. Mä en siis tiedä, pitäisikö toikin läppä saada tuolta painettua. No mä taitan sen nyt tonne sisälle. Sen lisäksi, jos on iso tölkki, niin tää piti laittaa tästä aika ylhäältä kasaan. Olikohan se, mä en nyt tiedä, mä laitan sillä tavalla kokeillaan, että mulla on toi suureikä tossa niinku keskellä, mistä se lähtisi taittumaan. Ja muuten tätä ei saanut vahingoittaa. Noniin, se on painettuna kasaan siitä. Mä kokeilen samaa vaivaan tämmösen pienenkin tölkin, koska mä en tiedä, millainen tölkki sulla. Muistan yhtään, miten mukavaa juoda kolaa ykkösellä. Se oli vaikka kuinka hiilihappoa. Liian hapokasta. Otetaan klipsu pois täältäkin. Pienessä tölkissä käskettiin, että pitää tästä keskelle tehdä mielikuvitusviiva. Ja painaa se sit siitä kasaan. Eikä saanut tölkkiä muuten hajottaa. Noin. Tuossa aikaisemmin sanottiin, että se ei tarvitse kieltäkin, niin mä katsoin, mitä tapahtuu, jos mä vaan huudan tämmöseen taitetuun tölkkiin. Esimerkiksi on mukava kuulostaa oikein. Mitäs tää pieni tölkki? Tätä pystyy taittelemaan ja hakee sitä oikeet niinku resonaatiopintaa. Ei tähän kuulosti. Oli on. Joo, siis tää pinta resonoi. Ja tässä kulmassa pitäisi hakea se, että missä kohtaa se resonoi parhaiten. Mistä iso toimii noin hyvin? Toivon, että mun vanhemmat on ylpeitä just tästä hetkestä. Tässä tulee nyt se, mitä pitää tajua. Tuonne tölkkiin pitää siis huutaa, jotta se sun ääni värisee täällä. Jos sinne vaan puhaltaa, niin mitään ei tapahdu. Ja tää on tärkeä juttu. En tiedä miksi. Mulla ei pidä pokkata säädös yhtään. Mun täytyy sanoa,
sanoa, että tää iso tölkki ei toiminut lähellekään niin hyvin, mitä mä odotin, koska tää tutoriaalikaveri käski tehdä vaan niinku iso tölkeä. Mun mielestä nää pienemmät oli paljon parempia. Heti. Kokeillaan nyt eri vokaaleja, miltä tää kuulostaa. Järjestyksessä A, E, O. A oli hyvä. E. Ja O. Kiitos. Anteeksi naapuri. Ja tää oli tällainen video tällä kertaa. Mä edelleen haluan sanoa, että mä kun näin nää kaksaakeria tekemässä tätä ruissia anniskelussa, se oli parasta ikinä. Eikä siihen vaikutti sunnuntai, vaan edelleen mun mielestä todella nerokasin kekseliäs ajatus, että jos pelkästä tölkistä voi saada itsellensä prätkän. Ja se on vielä hauskempaa, jos sulla on kaveri siihen, joka ajaa, ja sä oot vaan niinku kyydissä tekemässä tää ääniefektiä. Mä toivon, että tästä tutoriaalista oli jotain hyötyä sulle, jos sitä ei itse kokeilla, niin ainakin ehkä hymyilit tämän parissa. Tai sitten, kiitos, katsoit tämän video. Katsoinko toinenkin täältä kanavaa. Mä sanoin, että moi!